Miltä tuntuu? No on tämä ihan aikuinen kala. Karppiko koko? Karpilta se vaikuttaa. Potki. Sätkii potki. Pieni kartti. Se on vaan niin pirteä. Niitä rupes nyt tulemaan. Ei yli kurma. Niinkö? Ei yli kurma. Pitää osata vääntää oikein. No niin, se oli siinä. No, hyvä. Lähdet ennen karkkut. Pitääpä se roiska. Virkeä on. Sormella tuolla on siis parempi. Niin, kun eihän tuolla niin hampata. No ne. Bye bye. Bye bye fish. Yes.